Tervetuloa seuraamaan suoraan lähetystä Trellit Legendsin 9. lähdöstä. Tästä päästään saman tien lähtökamppailuihin ja siellä lähtee kärkipaikalta kuka ikinä ylimäinen. Junnu Pakka siinä toisena lähtee saman tien haastamaan ensimmäiseen mutkaan tultaessa. Ulkokautta lähtee Junnu Pakka hakemaan ohitse. Hänninen myöskin samassa sarjassa, mutta näyttäisi ylimäinen kuitenkin pitävän tuon ensimmäisen paikan. Ja Harju nousee Pakasta ohitse samoin kuin Tero Hänninen. Kauempana on sitten vähän lisää taistelua siellä Eetu Karjunen muun muassa lähtee hakemaan ohitusta Sihvolasta, mutta tämä ei näytä tulosta tuottamaan vielä tässä ensimmäisellä kierroksella. Ja samalla sitten synttärisankari täysi-ikäistynyt Jesper Räisänen nousee siinä ainakin Kurkelasta ja Karjusesta ohitse. Räisänen siis tällä hetkellä siellä 5. Ensimmäisen kierroksen puolivälissä ollaan, niin Jesper Räisellä on kyllä todella vauhti päällä. Hän on tällä hetkellä jo nousemassa Timo Harjusta ohitse ja on myöskin Hännisen peesissä. Räisäsellä on todella kova vauhti päällä. Hannu, miltä tämä ensimmäinen kiekka on näyttänyt? No, seurasin tuossa Melkkilän starttia ja hän siellä jo ajeli muita perään, kun ei muuta antanut tilaa, niin jarrutti sitten suoraan päin tuolla. Näytti siltä, että armoa ei enää anneta tänään ja poikiskohan tuo mukaan sitten jotain rangaistustakin. Aivan, ja Jesper Räisänen meni Hännisestä siis ohitse, on tällä hetkellä ykkösenä ja vauhti näyttäisi olevan huomattavan paljon kovempaa kuin edessä ajavalla Jari Ylimäisellä. Eli jokohan tästä Jesperille tuli se uran ensimmäinen voitto. Nimittäin täällä juuri tapahtui meikäläisen uran ensimmäinen voitto nimenomaan näillä autoilla vieläpä. Kyllä, kyllä. Siellä on takana melkoiset rähinät, kun Melkkilä näyttää junttaava about väkisin kaikista ohi. Että kolistelee melkeinpä aika rumasti, kun tuolla nyt kattoo. Ja Jesper Räisänen on ykköspaikalla, Ylimäinen veti ulos ja Jesper Räisänen on tällä hetkellä ykköspaikalla ja sieltä se suuri unelma saa sitten todelliset siivet alle, niin Jesperistä taitaa tulla melkoinen ennakkosuosikki tämän kilpailun tässä ensimmäisen kierroksen jälkeen. Katsotaan nopeasti vähän top 10, että minkälaisessa järjestyksessä siellä mennään, eli Jesper Räisänen ykkösenä, toisena Juho Kurkela, kolmantena Tero Hänninen, neljäntenä Timo Harju, viidentenä Sami Silventoinen, joka nousi juuri neljänneksi tällä hetkellä. Siellä on sitten, eli Timo Harju tällä hetkellä 5, Markku Annola 6, Jari Ylimäinen 7, Tomi Mäkinen 8, J.P. Märjärvi 9 ja Teemu Tihekkari 10. Tämä siis ensimmäisen kierroksen jälkeen tilanne. Ja siellä sitten saman tien lähtee Tomi Mäkinen Märjärvestä hakemaan ohitusta siellä 9. Ja ai, siinä pieni kontakti nähdään, Märjärvi joutuu antautumaan, eli Mäkinen nousee siellä 8. Ja vielä uudestaan siinä osuu Märjärvi, ja kuka siellä oli radan varressa äsken? Nyt jäi meikäläiseltä kyllä huomaamatta, kuka siellä oli, mutta Mäkinen nousee siis tällä hetkellä 7. Ja Ylimäinen on pudonnut todella kauas. Vielä hetki sitten hän oli kärkipaikalla ja nyt on tällä hetkellä 7. Taitaa pudota juuri siihen Mäkisen perään 8. ihan piakkoin. Sieltä lähtee Mäkinen ohitusta tekemään ja nyt on Ylimäinen kyllä aivan surkeassa vauhdissa. Tihekkarit ja muut kumppanit Märjärvet sieltä lähtevät tuota Ylimäistä haastamaan. Joo, on ollut kyllä aika tiivis alku ja nyt näyttää siltä, että siellä on takana ollut eräitä kuskeja, jotka ei ole oikein mitään säädöllisyyttä noudattanut noissa ohituksissa. Ja siellä on ollut aika rajut rytistelyt, kun on peräpäänä jo seurannut tässä nyt. Eli siis sarja kärkihän starttaa peräpäästä, eli siellä on ollut ne nopeimmat kuskit, jotka nyt sitten tekee kovaa nousua tässä vaiheessa. Ja kun edessä on paljon hitaampaa porukkaa, niin se yleensä sitten johtaa siihen, että siitä tulee sellainen haitari-efekti käänteisenä, että ensin pakka on levällä ja sitten se puristuu ja nämä yrittää mennä kaikista ohi keinoilla, millä hyvänsä nämä takaa startanneet. Kyllä, siellä itse asiassa Sami Silventoinen, joka tämän pistetilanteen, hän on kolmantena mestaruuskamppailussa, eli kolmanneksi viimeisessä ruudussa näin niin kuin periaatteessa, on noussut jo sijalle 3, eli hän meni juuri Tero Hännisestä ohitse. Ja Sami Silventoisen vauhtia kun katsoo, niin on kyllä Silventoisella hieman kovempi vauhti kuin kärjessä ajavalla Jesper Räisellä, joka on saanut nyt noin sekunnin kaulan revittyä taaksepäin, mutta uskoisin, että Silventoinen tämän 19 kierroksen aikana pystyy kyllä Räisestä todella haastamaan, ja siellä nähdään sitten varmasti taas kyllä melkoinen kamppailu. Jesper Räisen ja Sami Silventoinenhan taistelivat viimeksi kärkipaikasta viime kilpailussa tuolla Ovaalilla Martinsvillessä, ja nyt tulee sitten toisinta tästä viimeksi. Jesper Räisänen hävisi ja
Siellä sitten ohjaaja huutaa, että 7-8-9. Siellä on todellinen taistelu. Kaksi rinnan tulee Melkkilä, Tihekkari ja Tomi Mäkinen joutuu antautumaan. Tihekkari, Melkkilä menevät molemmat Tomi Mäkisestä ohitse. Ja siellä on radan varressa kuka? Kuka oli radan varressa? Silventoinen ainakin. Jesper Räisänen. Ai, ai. Räisänen ja Silventoinen radan varressa. Voi kurjuuksien kurjuus, otetaan Silventoista nopeasti uusinta. Elikkä hetkinen, Silventoinen tulee kurkella perässä, Räisänen on spinnannut siihen. Silventoinen nousee hetkeksi kärkeen, mutta ajautuu leveäksi ja osuu sitten sinne seinälle. Ai ai, kylläpä oli dramaattinen käännös Jesper Räisäsen voittokamppailun unelman saavuttamiseksi. Jesper tällä hetkellä yhdentenä toista ja näyttäisi, että vauhti ei kyllä pysty, ei pysty millään tavalla vastaamaan edelläajajien vaihtiin. Itse asiassa oli muuten replay vielä äsken päällä, eli eipäs kommentoidakaan Jesperin vauhtia, nimittäin autolle ei kuitenkaan tainnut käydä mitään. Ja siellä on Jesper Räisänen saman tien osuu Ylimäiseen, nousee yhdeksänneksi. Ja siellä on sitten Kirvesoja ja Tomi Ylimäinen Mäkinen. Ajoi tosiaan pihalle myös tuossa ensimmäisessä mutkassa. Kyllä juuri näin kävi. Kirvesoja Mäkinen molemmat siinä Jesper Räisänen peesissä. Kovasti kyllä painostusta näyttäisi olevan, mutta eniten tästä porukasta nyt hyötyy Juho Kurkela, joka siis nousi kärkipaikalle ja hänellä on ruhtinaaliset 3 sekuntia taaksepäin. Seuraavana ajavan Tero Hänniseen, Markku Annala kolmantena noin sekunnin päässä kakkossijasta. Ollut kyllä melkoinen startti kilpailulla. Kyllä on juu. Ja romu on tullut melko lailla jo tässä vaiheessa, että 26 autoa starttasi ja nyt on sitten jo 1, 2, 3, 4, 5 autoa pudonnut leikistä tässä näin 4 ensimmäisen kierroksen aikana. Jaha, ja siellä Melkkilä ja Tihekkari vaihtaa koko aikaa sijoituksia, kun nousee kuskilistaa kohti kärkeä, niin sillä on aika väkivaltaiset keinot ollut käytössä, ja veikkaan, että tällä kertaa ei säilytä ilman seuraamuksia. Nytkin Melkkilä puski Tihekkaria kylkeen tuossa ensimmäisessä mutkassa, ja Tihekkari jäi sitten siitä sen takia perästä. Joku voisi sanoa, että näin niitä mestaruksia voitetaan, mutta Melkkilä nousi siis tämän ansiosta viidenneksi. Tihekkari joutui Melkkilän pukkaisemaksi ja jäi sitten roppakaupalla saman tien kauemmas tuosta vitos sijasta. Jesper Räisänen yhä yhdeksäntenä ei ole pystynyt sieltä enempää noita sijoituksia vielä paikkailemaan. Kerrotaan nyt nopeasti tässä kohtaa, että mitä tuossa lähetyksen alussa oikein tapahtui, kun sen verran ryminällä tultiin, eli me oltiin pahasti aikataulussa myöhässä ja jos joku ei vielä sitä tajunnut, niin Kalle Parvinen ei ole tällä kertaa selostuskopissa, vaan täällä on Hannu Etupaltta meikäläisen kanssa tätä lähetystä vetämässä. Pieni tämmönen riikäppi tähän kohtaan. Mutta kyllä joo, pienet tekniset ongelmat oli tuossa alussa, mutta onneksi päästiin ihan just starttiin. Kyllä. Sikäli ilahduttavaa kuitenkin vielä, että 21 autoa kilpailussa mukana ensimmäisen 6 kierroksen jälkeen, joka on suhteellisen hyvä lukema. Jos nyt verrataan vaikka näihin Ovalin ja jopa tuohon Nordschleifen kilpailuun, jossa ensimmäisellä kierroksella meni melko pitkälti puolet vissiin porukasta pois ekalla kiekalla. Joo, ja mun mielestä ne kaksi rataa ei olisi edes kuulunut tähän sarjaan, että ihan ihmepäätöksiä ovat tollaset olleet. No, emme me niitä päätöksiä kritisoimaan. Aivan. Mä lähdin jo. Vedetään kritisoinnit takaisin ja jatketaan kilpailun seuraamista. Tällä hetkellä siis ykkösenä yhä edelleen siellä on Juho Kurkela. Hänen eronsa on hieman kaventunut takana, vaan Markku Annala on pystynyt ottamaan Kurkelaa kiinni. Ero on tällä hetkellä noin 2,4 sekuntia. Kun taas sitten Märjärvi on hieman pudonnut mielestäni Annalan vauhdista, eli Märjärvellä on tullut noin 1,5 sekkaa lisää siihen, mitä viimeksi sanottiin, elikkä vähän sillä meni muuten Tihekkari meni Hännisestä ohi. Näinpä on tuolla tapahtunut. Ja pitkässä loivassa. Joo, itse asiassa Melkkilä on noussut neljänneksi. Minulta on luultavasti jäänyt tämä huomaamatta, mutta Melkkilä siis tällä hetkellä neljäs. Ja hänen suurin vastustajan tuossa pistekamppailussa Marko Vatanen ei täällä olla kilpailussa mukana tänään ollenkaan. No, itse asiassa Vatanen ajaa siellä 10. Kyllä on. Että kyllä hän on mukana. Nousi juuri yhdeksänneksi Marko Vatanen Kirvesojasta ohitse. Kyllä. 7 kierrosta ajettu tästä ensimmäisestä lähdöstä. Ja Vatanenhan veti ihan hyvän pistekaulan tuossa aikaisemmissa kisoissa. Tuolla Ovalilla varsinkin, kun Melkkilä taisi keskeyttää kummatkin lähdöt. Niin johti sitten siihen, että Vatanen keräsi aika hyvän potin sieltä.
Ja johtaa kyllä. Nyt sitten sen mukaan sarjaa. Kyllä joo, Vatasellahan ei ollut, itse asiassa nuo sijoitukset ei ollut mitään kauhean kummoisia, eli viides ja hetkinen kahdeksas. Mutta kun tosiaan Melkkilä ei saanut pisteen pistettä, niin Vatanen otti ja nousi takaisin tuonne kärkipaikalle. Silventoinen otti kaksi peräkkäistä voittoa, eli 40 pistettä otti kiinni niin Melkkilä, joka ei siis saanut pisteen pistettä. Eli vähän on tämä tilanne päässyt tasoittumaan, mutta nyt näyttää siltä, että Melkkilä ottaa taas hetkeksi aikaa ainakin ykköspaikan haltuunsa. Tosin ei vielä kyllä näillä, tuloksilla. No ei, jotain onhan siinä kuitenkin, minäpä tarkistan sen pisteeroa tästä nyt saman tien, niin saadaan sitten selvyys siitäkin. Pisteero on 17 kahden ensimmäisen kuskin välillä. Selvä, no sitä ei sitten ihan hetkessä kiinni kuitenkaan näilläkaan. Meillä on jos Sami Silventoinen tullut. Siis olettavasti vaan ajaa pisteille. Itseasiassa eipä olekaan Sami Silventoinen tullut, hän lähti pois, mutta oli hetken aikaa tuossa lämpiössä mahdollisesti haastattelun tulossa, mutta häipyi sen siljen tienurtella, jos saadaan Sami uudestaan langan päähän. Jaha, sieltä taisi Sami tulla. Otetaanko Sami sisään? Ja sitten ykköspaikalla Kurkela Annala. Annala lähtee ulkokautta Kurkelasta ohitse. Ei pysty kuitenkaan tuota ohitusta tekemään, vaan Kurkela pitää kuin pitääkin paikkansa. Ja todellista taistelumeininkiä. Siellä on jotain tapahtunut Kurkelalle, koska tämä monen sekunnin ero on päässyt karjutumaan. Heillä oli kolmisen sekuntia ylikin tuo ero äskettäin. Ja siinä on johonkin se ero nyt huvennut. Ja Annalalla on kyllä vauhti päällä verrattuna tuohon Kurkelaan. Joo, ja todettakoon semmonen, että radan nopein mies ei suinkaan ole Melkkilä, vaan häntä seuraava Tihekkari, joka ajoi just edellisellä kierroksella kilpailun nopeimman kierrosajan, ja on taas noussut Melkkilän kantaan, kun jäi siinä hetken aikaa. Ja siellä meni Annala ykköspaikalle. Annalle meni ensimmäisen mutkan jarrutuksessa Kurkelasta ohitse ja otti ykköspaikan, eli Annala on matkalla kohti tämän kauden ensimmäistä voittoa, mikäli näillä sijoilla tullaan maaliin, mutta Kurkela ei missään nimessä ole vielä antautunut. No, kyllä siinä saman tien Kurkela kyllä vähän jäi, kun Annala ohitse pääsi, niin Kurkela jäi kyllä heti sitten pienen etäisyyden päähän, ja siellä on Märjärvi, Melkkilä, molemmat kieli pitkänä tuolla Kurkelan takana odottamassa omaa vuoroaan. Juu, ja selityshän tuolle Annalan hyvälle starttipaikalle tässäkin kisassa oli se, että hän tuli mukaan kesken kauden, eli siitä syystä hän ei ole käynyt niin paljon pisteitä ja starttaa siitä syystä sitten läheltä kärkeä aina. Mikä on tietysti tässä vaiheessa kautta etu, jos yksittäisiä voittoja aikoo hakea. Kun muut kärkimiehet lähtee ruudukon perältä. Aivan. Ja todettakoon tähän hätään, että Vatanen on keskeyttänyt. Katsonpa, että mitä hänelle on käynyt. Eli siellä on nyt sitten tuo pistejohtaja on ulkona kisasta. Ja Markku Annola on sitten suuria ongelmia. Hän on pudonnut ykköspaikalta neljänneksi. Otetaan hetkeksi Annolasta uusinta, jos vielä saataisiin. Elikkä Annola tulee. Ei, kyllä tässä uusinnassa on jo. Hetkinen. Annola vetää ykkösmutkalla pitkäksi. Sieltä tulee Kurkela, Märjärvi molemmat ohitse ja ajaa siinä pikkasen jopa kontaktia nähdään. Ja Annola putoaa siis neljänneksi. Vielä pidemmälle taakse. Kyllä. Tiekkari Hänninen menivät hänestä ohitse. Ja näyttääkö nyt sitten siltä, että Melkkilä vie tämänkin? Ja ei sieltä. No joo, Kurkela jo ulos. Meinasin just sanoa, että jarruttaa ohi, mutta kyllä sitten tulee kierroksen kilpailun ensimmäinen kierroksella ohitus Junnu Pakasta ja Märjärvi ottaa, tai siis pitää tuon ykköspaikkansa luonnollisesti vielä toistaiseksi, mutta Melkkilällä on kyllä. Uskoisinpa, että Melkkilä kyllä saadaan tuosta vielä ohi tuosta Märjärvestä tekemään. Joo, mutta tuolla sen ajan jälkeen voinen epäillä, että pysyykö se johtopaikka sitten tulosten tarkastuksen jälkeen. Niin, se on niin roiseja otteita siellä alkupäässä kisaa, että en menisi vannomaan. Kurkellaan pahoissa vaikeuksissa.
takana tulevan Teemu Tihekkarin kanssa ja näyttäisi siltä kyllä kovasti, että Kurkelan vauhti ei suinkaan ole ihan tuota kärkikamaa, vaikka siellä hetken aikaa ykkösenä porskuttelikin, niin Tihekkari kyllä uskoisin, että tällä suoralla ulostulolla lähtee melko pitkälti Kurkelasta ohitse. Joo, ja Tihekkarihan oli tosiaan tuossa yhdessä vaiheessa kisan nopein mies, että saavutti Melkkilän siinä aika hyvin, mutta nyt kun nämä hitaammat on tässä edessä, niin on menettänyt siinä sitä aika paljon aikaa. Lähinnä just sen takia varmaan, että on ollut paljon hellämpi noissa ohitustilanteissa, eikä ole lähtenyt samanlaisiin syöksypommeihin kuin Melkkilä. Aivan, sieltä lähti sitten Tihekkari, meni Kurkelasta ohitse, mutta Kurkela ei suostu luovuttamaan, hakee samanteen sisäkautta takaisin tuota kolmas paikkaa, ja siellä pieni osuma tulee. Kurkela on tällä hetkellä noin renkaan verran mitan edellä, on kolmantena tällä hetkellä, aivan lähestulkoon rintarinnan tullaan ensimmäisen mutkan jarrutukseen. Katsotaan, mikä on Tihekkarin ratkaisu, lähteekö hän samantien pommittamaan vai odottaako parempaa hetkeä. Kurkela kuitenkin näyttäisi tällä hetkellä pitävän tuon kolmossian. Todella tyylikästä taistelua nähdään kyllä näiden kahden herran välillä, ja ennen kaikkea puhdasta sellaista, että pitkästä aikaa näinkin päin. Kyllä, kyllä. Se on aina ilo katsoa puhdasta taistelua. Markku Annala, joka siis putosi kuudenneksi tuosta kärkipaikalta vähän aikaa sitten, on nyt noussut yhden sijaan ylöspäin, on tällä hetkellä viides. Ja jos katsotaan Markku Annalan viimeisintä kierrosaikaa, niin se on 1.17.8, ja siinä Tihekkari, Kurkela vetävät molemmat noin sekunnin verran hitaammin. Eli Annala ottaa noin sekunnin kierroksella tällä hetkellä kiinni, ja uskoisin, että tulee vielä taistelemaan mahdollisesti podium paikassa tässä kilpailussa. Tarkistaa nyt kuitenkin tässä kohtaa, että joo, kierroksia on 7 kappaletta kilpailussa jäljellä, eli ihan hyvät mahdollisuudet on kyllä nousta parivalikosta Tihekkari, Kurkela vielä ohitse. Joo, ja nyt kattelin tuossa just Märijärven kierrosaikoja, ja hän on todellakin kiristänyt vauhtia sen jälkeen, kun taakse tuli Melkkilä. Että ajavat ihan tasatahtiin, kellottaa kumpikin 17,5 aikoja. Melkkilä itse asiassa viimeisten kierrosten aikoina on jopa jäänyt hieman. Kyllä joo, itse asiassa katsotaan ihan viimeisin kierros on, menee Melkkilän eduksi, samoin kuin koko kilpailussa että paras kierrosaika, mutta viimeiset muutama kappale taitaa olla Märijärvellä nopeampia ennen tätä viimeistä. Joo, ja viimeisellä kierroksella ero kaventui kuitenkin vaan kymmenyksellä, että tai jos Märijärvi pystyy tämän tahdin pitämään, niin en lähtisi välttämättä pistää rahojani Melkkilän puolesta. Joo, ei mua ainakaan yhtään haittaisi, vaikka Märijärvi voittaisi tämän kilpailun. Melkkilällä on kuitenkin vielä mahdollisuuksia nousta tuonne ykköspaikalle muissakin tapahtumissa. Kyllä, ja onko hänen edes järkevää lähteä hakemaan tuota ykköspaikkaa? Hänellä on nyt erittäin tärkeä kisa siinä suhteessa, että kärkimies on pisteetön tästä kisasta ja sitten saa hyvän lähtöruudun kuitenkin, että onko sitä järkeä lähteä riskeeraamaan yhden sijan takia ja muutaman pisteen takia. Joo, nyt tässä on 5 kierrosta kilpailua jäljellä. Tehdään semmoinen ratkaisu, että otetaan tuo Sami Silventoisen haastattelu vasta tässä niin kutsutulla erätauolla. Eli tässähän on 2 lähtöä luvassa, tai siis vielä 1 lähtö jäljellä. Otetaan siinä välissä Sami Silventoisen haastattelu. Jaha, ja Melkkilä syöksyy sisälle. Melkkilä syöksyy sisälle ja oi, meni ohi. Näin on siis kärkipaikka vaihtunut. Melkkilä otti ykköspaikan haltuunsa. Siellä oli taaempana jotain kilpailun tynkää äsken, kun kattelin. Kyllä vain Sami Angle, Timo Mäkinen. Ja kyllä. Märijärvi kuittaa takaisin tuossa pitkässä loivassa. Toivottavasti ohjaajalla oli Märijärvi vielä kiikarissa tuossa kohtaa. Joka tapauksessa Märijärvi... Kyllä, ja nyt näyttää siltä, että nämä kaksi menee nyt viimeiseen mutkaan. Eivät mennytkään rinnakkain, mutta näytti pitkään jo siltä. Kyllä, nyt on ajettu aika hyvää kisaa tästä kärkipaikasta kyllä. Ei ole tullut hopeavarilla ainakaan, jos
voitti sitten kumpi tahansa. Joo, nyt on kyllä kierrosaikoja aivan turha vertailla Melkkilän ja Märjärven välillä, nimittäin tuo ero on sellainen, että se varmasti molempien kierrosaikoja hieman sakottaa tällä hetkellä. Ai ai, että... mikä pommi! Melkkilä veti todella törkeästi sisään. Ja näyttää siltä, että tekeekö Märjärvi taas samat kuin edellisellä kierroksella, eli kuittaa tossa pitkässä loivassa mutkassa nyt sitten. Tällä hetkellä on Märjärvi edellä. Kyllä, se siltä näyttää. Aivan, Märjärvi pitää tuon oman linjansa ja nousee ulkokautta Melkkilästä ohitse. Mielestäni tuo Melkkilän ohitus aikaisemmassa mutkassa ei ollut niinkään pommi, vaan Märjärvi hieman menetti omaa jalansia siinä mutkassa ja ajautui pikkasen leveäksi. Melkkilä vain hyödynsi sen raon, mutta Märjärvi pääsi kuitenkin tuossa seuraavassa jarrutuksessa sitten vielä takaisin ykköspaikalle ja kierrokseen jäljelle 4 kappaletta. Kyllä! Mutta nyt, onko mun tuloksissa joku ongelma vai mikä on, mutta mulla ei enää Melkkilää listassa ollenkaan. Ai, Melkkilä ajaa Märjärvi päälle! Melkkilä ai. Märjärvi jää todella kauas. Hän on tällä hetkellä kakkosena, sudittelee siellä hetkinen. Itse asiassa Melkkilä jää odottamaan, sieltä tulee Annala Tiehekari. Kuka siinä on Annala Tiehekari? Kurkela menevät kaikki hänestä ohitse, kun Melkkilä jäi odottamaan. Melkkilä jäi odottamaan Märjärveä tuon pommin seurauksena. Melkkilä putosi vitospaikalle. Aivan uskomaton käänne. Melkkilä jäi odottamaan, niin siellä Annala on kuin onkin tällä hetkellä ykköspaikalla. Tiehekari kakkosena, Kurkela kolmosena kuin... 3 kierrosta on matkaa maaliin, korjaan itse asiassa tasan tarkkaan 4 kierrosta, eli tämä plus 3. Olipa todellinen dramaattinen tilanne. Mitähän Melkkilä teki herrasmiehen teon ja jäi odottelemaan tuota Märjärveä, mutta se kostautui kyllä pahemman kerran, koska Annala, Tiehekari, Kurkela menivät kaikki hänestä ohitse. Kyllä, tuo oli kyllä sen suhteessa ainoa oikea ratkaisu, mitä tuossa voidaan tehdä, jos noin käy tekemässä. Toisaalta onko se sitten kovinkaan kilpailut autoilullinen ratkaisu, niin sitä voidaan miettiä. En tiedä, kyllä mä jollain tasolla kuitenkin nostan hattua tuolle ratkaisulle, mutta jollain tavalla kuitenkin ikävää, että se sitten ratkaisi tämän voittokamppailun vähän yllättävällä tavalla. Mutta nyt ollaan taas siinä tilanteessa, että Annala on ottamassa sitä kauden ensimmäistä voittoa ilmeisesti ensimmäistä kertaa kilpaillessaan, vai onko sillä muutama osallistuminen aikaisemmin ollut, mutta oli miten oli. Oon Annala on ykkösenä. Ja kun katsoo tätä kärkiparia, niin en pistäisi kyllä Annalankaan puolesta rahojani likoon. Siinä meinaa kohtuu nopea Tiehekari takana. Ja on varmasti nälkäinen. Kyllä. No, Melkkilä sinne lähtee, mutta sitten Tiehekari lähtee jo rinnalle tonne toiseksi viimeiseen mutkaan haastamaan. Siellä on sitten Mika Hakala tulossa kierroksella ohitettavista vastaan vielä tässä parin kierroksen aikana. Saa nähdä, minkälaisen oman maustansa tämä tuo tähän soppaan, mutta nyt lähtee kyllä Tiehekari ulkokautta hakemaan ohituspaikkaa Annalasta. Saa nähdä, Annala pitää kyllä hyvin oman linjansa ja Tiehekari ei pysty. Itse asiassa Tiehekari häviää tuossa tilanteessa melko paljon, jäi noin sekunnin päähän välittömästi Annalasta. Ja nyt sitten... Korjaan lähtee... puolen sekunnin päähän. Oli miten oli. Nyt lähtee viimeinen kierros meikäläisen laskuopin mukaan käyntiin. Elikkä Tiehekari Annala taistelevat viimeisellä kierroksella kärkipaikasta ja ero on noin 0,345 sekuntia. Eli aivan minimaalinen. Joo, ei tuossa vaiheessa kannata enää eroista puhella pahemmin. Mä veikkaan, että ratkaisu nähdään nyt tällä kertaa siinä toiseksi viimeisessä mutkassa, jossa on niin monta kertaa aikaisemminkin nyt tässä kisassa tehty ohituksia. Nyt siellä on vielä Hakala työntämässä lusikkaansa soppaa kiekalla ohitettavana. Aivan, kuten tuossa aikaisemmin mainitsin, siellä Hakala on tulossa tosiaan kierroksella ohitettavasti. Toivottavasti Hakalalla nyt pelisilmä on sen verran, että päästään ohitse ja sitten Annala kyllä ottaa todella varman päälle tuon jarrutuksen ja Tiehekari pääsee aivan siihen hollille. Vielä on hetkinen yksi mutka jäljellä. Tiehekari Annala siis kakkosena ja ykkösenä, Annala matkalla kohti kauden ensimmäistä voittoa. Tiehekari
siinä noin 0,2 sekunnin päässä. Annalla tulee mutkaan, Tihekkari tulee perässä. Mikä on se ratkaisu, minkä pystyy Tihekkari tekemään, pystyykö? Ei, kyllä Annalla ottaa sen verran hyvän ulostulon tuohon viimeiseen mutkaan, että Annalla ajaa ylivoimaiseen voittoon tässä ensimmäisessä lähdössä. Paljon onnea Annalla, se oli upea suoritus, joskin tätä hieman ja sieltä vielä, katso ero Märijärven ja Kurkelan välillä. He tuli ihan rinnakkain maaliin. Ai, paljonko siellä sitten lopputuloksissa oli heillä eroa? En nyt pysty sitä tarkistamaan, mutta 5000 No se ei ole paljon se. Onko siellä vielä? Jesper Räisänen tulee loppujen lopuksi siellä 7 maaliin tässä syntymäpäivän GP:ssään. Jesper Räisänistä täyttänyt 18 vuotta. Paljon onnea hänelle, ja siellä Jesper Räisänen tekee voiton pommituksia kohti ensimmäisessä mutkassa pyöriskeleviä autoja. Joo, vielä oli kyllä Karjunen maali. Aika jännät ratkaisut. Ja sitten ja Kekkonen hänninen nousee viime hetkellä Junnu Pakasta kierroksella ohitse ennen maalilipun ylitystä. Ja viho viimeinen. Olisiko siellä Senbomi ajanut rikkinäisellä autolla tuon lopun, kun katsoo kierrosaikoja? Joo, se voi olla, että Senbomi on lähtenyt hakemaan sitä vielä sitä viimeistä pistesijaa, mutta 15 ajaa maaliin, ja se tarkoittaa sitä, että pisteitä ei heru. No, on se kuitenkin ihan hyvä varmaan ajaa, että 15 sieltä pääsee lähtemään sitä tuohon toiseen lähtöön, mutta luetaan nyt nopeasti viralliset lopputulokset tästä ensimmäisestä kilpailusta ennen kuin ne katoavat. Eli voitto on siis upeasti Markku Annala, toiseksi hänen perässään kasvatteli Teemu Tihekkari, kolmanneksi palkintokorokkeelle nousee J.P. Märijärvi, neljäntenä Juha Kurkela, viidentenä Mikko Melkkilä, kuudentena Petteri Koski, seitsemäs Jesper Räisänen, kahdeksantena Sami Angle, yhdeksäntenä Tomi Mäkinen, kymmenes Timo Harju, 11 Eetu Karjunen, 12 Tero Hänninen, 13 Jari Ylimäinen. Sitten siellä on 14 Jukka Kekkonen, 15 Jussi Senbom, ja hän olikin viimeinen maalin asti ajanut, eli keskeyttäneiden lista on tuollainen 10 kuskin mittainen. Siellä on Senbom, hetken korjaan, Luomajoki, Hakala, Pakka, Sihvola, Kirvesen ja Vatanen, Silventoinen, Päivinen, Karvonen ja Lappalainen. Ja sitten vielä muistetaan se, että Ati Airo ei päässyt kilpailuun vaikka, tai ei päässyt lähtöruutuun asti, että hän putosi kisasta ennen jo. Joo. Nyt tässä on tämä lyhyt tauko ennen toista lähtöä. Otetaan Sami Silventoinen saman tien sitten piinapenkkiin. Onko se meillä Sami linjoilla? Kyllä. Täällä ollaan. Hyvä, hyvä. Hei, sulla oli suhteellisen hyvä nousu. Olit menossa ihan tonne kärkikahinoihin asti, mutta sitten tapahtui jotain ja kilpailu jäi kesken. Sä olit vissiin kakkosena parhaimmillaan vai ykkösenä jopa? No itse asiassa mä olin kolmantena, kun tultiin tokavikaan mutkaa, eli ennen takasuoraa, ja Jesperi siinä sitten spinnas edessä, ja ei näköjään viittinyt jarruttaa, vaan antoi valuu auton takas linjalle, ja masun sitten Jesperi perään ja auto seinille, ja sitten meni vaan suoraan enää auto, ja se oli siinä sitten. Se oli siinä sitten. Sun oma kilpailu oli sen verran lyhyt, että en oikein osaa tästä sen enempää kysellä. Kattelitko mahdollisesti hetkinen Märijärven ja Melkkilän kamppailua ykkössijasta? Kato joo, ja en olisi odottanut ihan heti kyllä, että Melkkilä odottaa. Hyvä, että jäi. Ikävä kyllä tosiaan, tuli se osuma, ja mulla itselläni kävi kanssa vähän sama temppu tuossa Karjusen kanssa, että ekalla kiekalla napsaatiin Karjusen takakulmaa vikassa mutkassa, että se oli vähän ikävä, mutta en osannut odottaa, että noin aikaisin jarrutti sinne. Ja näin kävi, mutta ei tainnut tulla vaurioa siitä, mutta aika paljon menettiin aikaa kuitenkin. Joo, ainakin Karjunen pääsi kilpailun loppuun asti ajamaan ja ihan piste siellä jopa, että ihan käyttökelvottomaksi se auto ei siis mennyt. Minkälaisia ajatuksia tuohon seuraavaan starttiin? Sulla on aika huono lähtöruutu, saat hetkinen. No, nyt se meni se lista, en näe miltä sieltä lähdet, mutta aika kaukaa, minkälaisella taktiikalla kakkoslähtöä?
Kaikki tai ei mitään. Kaikki tai ei mitään. Se on hyvä. Hyvä suunnitelma. Ei sitten muuta kuin tsemppiä vaan kakkoslähtöön. Jatketaan täällä Hannun kanssa. Yes, kiitos. Joo, Hannu, minkälaisia päällimmäisiä tuntemuksia sulla jäi tästä ensimmäisestä kilpailusta? No, toi lopun kisa oli kyllä varsin erinomaista katsottavaa. Ihan huippuviihdettä. Että siitä plussaa ja miinuksia antaisin kyllä tolle peräpäästä startanneelle kärkijoukolle, joka aika keinoja kaihtamatta raivasi tiensä kärkeä. Eli aika kaksijakoinen fiilis jäi. Joo, mitä sä luulet, voittaako Melkkilä tällä sympatialiikkeellään päästä tai jäädä odottelemaan Märijärveä tuon pommin jälkeen, että saako hän siitä sympatiapisteitä mahdollisia muita rankaisupaikkoja mietittäessä, että minkälaisia jälkipuintia on odotettavissa vai onko ollenkaan? No, nehän ei ole mun päätettävissä, joten mä en ota niihin kantaa. Ei tarvitse ottaa kantaa, onko tulossa niin kuin rangaistuksia, mutta mitä sä luulet, tuleeko se vaikuttaa tämmönen NS-herrasmieselle? No, saattaa se ainakin juurikin siihen tapahtumaan vaikuttaa. Joo, se oli lyhyestä virsi kaunis. Meillä on nyt tässä jonkun verran aikaa ennen tuota kakkoslähtöä. Kakkoslähtö on tuossa kohtapuoliin starttailemassa, en osaa tarkkaan sanoa, että kuinka kauan tässä nyt menee. Nyt on niin sanotusti tunnin praktisen sessio käynnissä, joka ei tule todellakaan kestämään tuntia, joten otanpa tässä kohtaa mahdollisuuden mainostaa huomista striimiä, nimittäin huomenna tulee ensimmäistä kertaa historiassa ruutulippu.netin kilpailusta suora lähetys Justin TVn kautta. Elikkä jos haluat tätä katsoa, niin menkää huomenna about tuossa vähän ennen 9 osoitteeseen ruutulippu.net ja sieltä klikkailette liven seurantaa ja sieltä eteenpäin jotakin reittiä. Varmaan suora linkki tulee jonnekin joskus. Mutta siellä on siis V8-kausi alkamassa huomenna. Kyllä, ja ratana on Interlagos. Kyseessä on tosiaan siis australialainen V8-luokka, jossa on aika ärjyjä autoja. Joo, mehän ollaan siellä samalla porukalla lähetyksiä tekemässä. Nyt ilmeisesti päästään sitten tässä lähetyksessä vähän eteenpäin, eli sessio vaihtui aika ajoksi, jota ei siis luonnollisestikaan sääntöjen mukaan ajeta. Eli kakkoslähtö. Jaha, sieltä tuli sitten Aleksi Elomaalta korjaus, että kannattaa 8 maissa olla katsomassa suoraan lähetystä ruutulippu.netin sivustolla. Aivan, eli aikaisemmin hieman, alkaa hieman meille poikkeavalla aikataululla sitten siellä. Juurikin näin. Tilanne elää nyt sen verran hektisenä tässä, että en oikein osaa sanoa, koska se kakkoslähtö alkaa, mutta kun se alkaa, niin silloin on toimittava nopeasti. Katsotaan nyt kuitenkin tuota lähtöjärjestystä, mikä sieltä meidän arvoisa serveribottimme järjestää, eli lähtöjärjestys lätkähtää meille aivan kohta näkyviin, ja voi sen silloin teille lukea sitä odotellessa. Hakekaa vaikka jääkaapista keksi. Älkää hakeko keksiä, mitä kilpailu alkaa, sieltä tulee mahtikäsky. Eli ykköspaikalta tähän kakkoslähtöön lähtee Markku Annola, kakkosena Tihekkari, kolmantena Märijärvi, Kurkela, Melkkilä, Koski, Räisänen, Sami Angle, Tomi Mäkinen, Timo Harju, siinä siis top 10, ja katsotaan vähän taaempaa sieltä se Sami Silven toisen lopullinen lähtöpaikka. Voi olla, että olen tullut sokeaksi, mutta en näe Sami Silventoista lähtörudukossa ollenkaan. Joo, yritin tuossa myös äsken itse silmällä, mutta ei näkynyt ollenkaan. Mutta nyt startin aika. Ja sieltä tulee valot yksitellen ja kohta puoliin vihreä valo syttyy. Annalla siis ykkösenä, Tihekkari kakkosen. Sieltä lähtee lähtökiihdytys. Annalla ottaa hyvän kiihdytyksen, mutta niin ottaa Tihekkarikin. Rinta rinnan tulee, mutta näyttäisi Annalan eduksi pikkusen taipuva. Märijärvi nousee joka tapauksessa saman tien kolmanneksi. Ja Annala Tihekkari rintarinnan tulee. Tihekkari lähtee ulkokautta kuin
tykin suusta tässä mutkassa ja rintarinnan mennään yhä Annalan tiehekkari. Tässä on kyllä todellinen taistelun maku käynnissä. Annalan loppujen lopuksi vetää tällä kertaa pidemmän korren. Ai, paha osuma tulee, mutta Annala ei menetä siinä yhtään mitään. Märjärvi jää pikkasen tuosta kauemmas. Kurkela lähtee saman tien sitten sieltä ohitse. Sieltä lähtee muuten Melkkilä ja Räisänenkin. Räisänen tehnyt todella kovan nousun. On tällä hetkellä viidentenä, eli seiskapaikalta lähtenyt Jesper Räisänen tällä hetkellä viides. Märjärvi putoaa 3 sijoitusta taaksepäin kuudenneksi. Siellä on sitten taustalla. Siellä on hetkinen. Ei ole oikein sellaista mainittavaa taistelua tällä hetkellä mainittavissa, joten keskitymme tänne kärkipäätyyn, nimittäin siellä on Melkkilä kolmantena noussut heti muutaman sijan ylöspäin. Ja nyt siis tosiaan tämä varmistui, että Sami Silventoinen missasi kakkoslähdön, ikävä kyllä. Joo, ja siinä pienenä huomiona, hienona huomiona semmoinen, että kun Melkkilä meni tuossa ohi Kurkelasta, niin tuo Räisänen yritti seurata sitä samaa rakoa. Niin Melkkilä puikahti, että yritti mennä samassa vanavedessä siinä sitten, mutta ei onnistunut, vaan ajautui pitkäksi ja sen takia sitten sai vaan yhden sijan siinä. Joo, ja siinä itse asiassa Märjärvi Räisänen vaihtoi äsken sijoituksia edes takaisin. Räisänen hetken aikaa oli kuudentena, mutta jälleen viidentenä. Märjärvi siis hänen perässään kuudentena. Kyllä joo, Jesper on kyllä tässä viime aikoina parantanut otteitaan melko lailla. Ja Märjärvi. Mikä ettei olisi parantanut, kun kisakokemusta on kertynyt tässä pikkuhiljaa lisää koko ajan. Vauhtia hänellä on ollut ihan. Niin, sekin. Ja itse asiassa siellä on todella tiivistä kamppailu tällä hetkellä menossa Märjärvi, Räisänen, Koski. Räisänen on tällä hetkellä seitsemäntenä, siinä meni Koski ja Märjärvi molemmat Jesper Räisästä ohitse. Eli olisiko siellä pieni syntymäpäivä humala Jesperillä päällä? No, ehkä emme lähde tämmöistä kuitenkaan spekuloimaan. Jesper Räisänen varmasti lähtee ohitusta hakemaan saman tien. Ai, tiehekkari pihalle, tiehekkari toiselta sieltä pihalle. Tiehekkari putoaa monta sijoitusta taaksepäin, on tällä hetkellä kymmenentenä. Eli 8 sijoitusta nähtävästi sieltä tulee takkiin ja Luomajoki on sen verran kaukana, että ei pysty tätä samaa tilannetta hyödyntämään. Ai, paha homma oli kyllä tiehekkarille tämä. Mutta siitä nousee saman tien sitten Melkkilä kakkospaikalle. Joo, ja sanotaanko semmonen asia, että kärjessä on mies, joka ei tatusti anna yhtään sijaa ilmaiseksi. Eli eiköhän tuostakin vielä taistelu saada aikaiseksi. Anna varastaa Melkkilä. Joo, siellä on Sempun pahoissa vaikeuksissa. Siellä Karvonen joutui väistämään radan ulkopuolelle ja Karvonen itse menetti siinä sitten ainakin yhden sijoituksen Tomi Mäkiselle. Tämä siis sijoituksilla 18, 17, 16. Ai, Jesper ulkoilee hieman tuossa kolmannen mutkan ulostulossa. Eli taisi hetkinen menettää paikkansa Koskelle, mutta nousee itse sitten. Itse asiassa kuittasi just takas. Juurikin näin. Ja siellä on muuten, todettakoon tähän väliin, että viime kisassa keskeyttänyt Vatanen on noussut jo kahdeksanneksi. On siinä Jesper Räisänen, Petteri Koski, Sami Angle junassa mukana ihan just. Ja siellä Kurkela pyörähti viimeisen mutkan ulostulossa. Kurkela pyörähti hetkinen mielestäni sieltä 4. Melko monta sijoitusta taaksepäin, eli tämä tekee sen, että Jesper Räisänen hetken kolmas paikalta Kurkela pyörähti ja siellä on Jesper Räisänen siis nousi yhden sijoituksen ylöspäin, saman teki Märjärvi. Joo. Mutta pakko sanoa, että toi Vatasen alku on ollut todella, todella kova. Koska hänhän lähti ihan peräpäästä tähänkin lähtöön. Todetaan tässä vaiheessa, että tämä kakkoslähtö, jota tällä hetkellä katsotte suoraan lähetyksenä Trelle TV:n lähetyksenä, on 12 kierroksen mittainen, eli roppakaupalla lyhyempi kuin ensimmäinen startti. Ensimmäinen oli 19 kiekkaa, tämä on 12 kiekkaa, eli ratkaisut on tapahduttava nopeammin. Otetaan nopeasti top 10 tässä, eli Annala kärjessä, Melkkilä kakkosena, J.P. Märjärvi kolmantena, Jesper Räisänen hienosti 4., Sami Angle 5., Petteri Koski 6., Marko Vatanen 7., Teemu Tihekari 8., Teemu Päivinen 9. ja Mikko Kirvesoja 10. Jahas.
Kuuleeko? Kyllä minä kuulen ainakin. Mutta taisi kaatua just yhteys. Yhteysradalle. Ahaa, mulla toimii kyllä aivan fantastisesti suorastaan näin kekeä lainatakseni. No, pidäpä yksin hetken aikaa hommaa pystyssä, niin katsotaan mitä pystyn tekemään asian suhteen. All right, siellä ohjaaja huutaa, että sieltä 5 ja 8 on melkoista taistelua käynnissä, että todellakin näin on. Siellä on Tihekari, Angle, Vatanen ja hetkinen, siinä on joku Petteri Koski vielä tässä porukassa siis menossa. Ai ja siellä muuten putosi Tihekari sitten, teki pienen spinnauksen ja putosi 9, eli tämä nelostiimi vajosi sitten kolmen osallistujan porukaksi, eli kolmen Kopla, Angle, Vatanen, Koski jatkavat taisteluun sijoilla 5, 6 ja 7. Ja siellä muuten Jesper Räisänen vaivihka on noussut siellä 4 tuon Kurkelain spinnauksen myötä. Ja nyt tämmönenkin pikku huomio väliin tässä näin. Joo, itse asiassa mä taisin kyllä tästä mainita, mutta tosiaan Jesper Räisänen suoritus on kyllä erittäin hyvä, muistaakseni 8 paikalta, vai oliko 7 paikka, miltä lähti, eli ihan hyvä nousu, että Jesper on nyt tehnyt tässä. Joo, hyvä. Mutta suosittelen nyt seuraamaan Vatasen ja Kosken välistä kamppailua. Vatanen lähtee haastaa ensimmäiseen mutkaan, ja itse asiassa menikin ihan heittämällä ohi, että... No, heittämällä no, enpä menekään sanomaan mitään, koska nyt sillä mennään taas rintarinnan. Joo, Koski näytti, että pystyisi vielä tuosta Vatasesta saman tien puikkaamaan ohitse, mutta tämä ei pitänytkään. Tämä ei nostu paikkansa, vaan Vatanen pitää vitospaikansa ja Koski taistelee tällä hetkellä sitten Anglia vastaan. Joo. Samalla siellä on 8 paikalla Teemu Päivisellä pieni. Siellä on muuten Annalalle tapahtunut jotain, koska Melkkilä on yhtäkkiä siirtynyt käy. Katsotaas mitä hänellä on käynyt. Replay on ainakin mennyt siitä Joo, ohitse. Auto lähti vaan ihan lapasesta. Lapasesta tuolla alun S-mutkissa ja Melkkilä kuittaa sitten sen seurauksena. Eli jos Melkkilä ajaa maaliin, niin tässä tulee hänen kauden 6. voittonsa. Ja hän nousee pisteissä melko paljon. 32 pistettä tämän osakilpailun johdosta ylöspäin. Joo, se on melkoinen summa. Ja katsotaan mihin asti Vatanen pystyy nousemaan, niin nähdään sitten mikä on kilpailun jälkeinen tilanne sen suhteen. Uskoisin, että ainakin Räisisen päänahan kerkee vielä poimimaan, jos oikein hyvin käy. Muistatko vielä, millä siellä Vatanen ajoi maaliin ekassa kilpailussa? Hän ei ajanut maaliin, vaan hän keskeytti. Aivan, näin oli. Eli ensimmäisen startin jälkeen nopea pistekatsaus on se, että Vatasella ensimmäisen startin jälkeen 117 pistettä ja Melkkilällä 112, eli 5 pisteen ero, jos Melkkilä ajaa nyt maaliin 20 pojoa ja Vatanen siellä 5, niin teenpä tästä nopean laskutoimituksen. Eli jos näin tapahtuisi, niin Melkkilä nousisi 3 pisteen turvin ykköspaikalle tässä Trellet mestaruudessarjassa Openin puolella. Kyllä, eli homma tiivistyy. Homma tiivistyy ja Melkkilä siirtyy takaisin kärkipaikalle, jota hän ei ole vähän aikaan itsellään pitänyt. Mutta tämä on siis vastaennuste. Viime kisassa sen menetti. Juuri näin. Seitsemän kierrosta ajettu ja tilanne on vähän nyt jämähtänyt niin sanotusti paikoilleen. Siinä oli Päivisellä hetki sitten pieni ongelma ja hän putosi muutaman metrin taaksepäin, mutta ei menettänyt sijoitusta, vaan siellä on edelleen Tihekari hänen perässään hakemassa pientä revanssia tuosta omasta töppäilystään kakkospaikalla. Eli Tihekari haluaa varmasti nousta kyllä vielä kärkeen päin tässä kilpailun aikana ja saman tien lähtee sitten ohitse. Saman tien lähtee ohitse siellä sitten ohjaa jälleen huutaa, että sieltä 2 ja 3 on kamppailu on Annala Märjärvi. Ja todellakin näin on Annala näyttäisi menevän Märjärvestä. Siellä on myös sijat 4 ja 5. 4 ja 5 on kova vääntö. Räisänen, Vatanen. Räisänen on tehnyt pienen virheen ja menettänyt pari sekuntia ja nyt siinä on
Vatanen ahnaasti hakemassa paikkaa saman tien. Kyllä joo, eli Marko Annala pystyi tuon tilanteen itselleen eduksi kääntämään, ja niin pystyi myöskin Jesper Räisänen. Eli Jesper Räisänen yhä edelleen neljäntenä, vaikka Vatanen oli siinä kyllä melko lähellä sijoituksen parantamista. Kärjessä Mikko Melkkilä on pystynyt vetämään noin 4,7 sekunnin kaulan kakkosen ajavaan Markku Annalan, eli kun kierroksia on jäljellä 4 kappaletta, niin eiköhän tämä melko varmasti ole sellainen homma, että Melkkilä tästä voiton itselleen vie, varsinkin kun Melkkilä pääsee omassa yleisessä yksinäisyydessään ajamaan. Joo, no se ero pääsääntöisesti muodostui siinä Annalan virheessä silloin, että siinä sitä aikaa kului. Ja siellä on jälleen sitten rintarinnan Räisänen Vatanen. Ja tällä hetkellä Vatanen on renkaan verran edellä. Nousee ulkokautta ohitse. Räisänen ei pysty vastaamaan. Mutta Räisänen tulee kuin tulee kylkeen. Räisänen vetää pitkäksi ja putoaa siellä 7 ja spinnaa siihen keskelle rataa. Sieltä tulee porukkaa molemmin puolin ohitse. Lappalainen tiehekkari. Ketä kaikkia sieltä. Kirvesoja melko lähellä myöskin, mutta ei aivan Kirvesoja kuitenkaan pysty Räisästä ohitse pääsemään. Räisänen putosi siis sieltä 4 sijalle 10. Voi että on kyllä tämä Räisäsen ajaminen mennyt kovasti kolistellen ja hieman epäonnisesti, jos näin voi sanoa. Mutta siellä Lappalainen tekee virheen, Jesper Räisänen nousee saman tien 1 sijan takaisin ylöspäin, eli on tällä hetkellä 9. Joo, siinä on kyllä... Jesper oli ajamassa elämänsä kilpailua ihan varmasti noin niin kuin ajon kannalta, ei niinkään välttämättä tuloksellisesti, mutta ajon kannalta kuitenkin oli erittäin hyvässä vireessä tuossa vaiheessa. Joo, Jesperilla on näitä elämänsä kilpailuita ollut kyllä tyrkyllä useampi kappale tällä Legends-kaudella, ja kyllähän se kakkosia tulikin tuolta ovaalilta viime kerralla, mutta. Ja hän taisi olla kerran kolmas kyllä varmuutta vielä. Birminghamissa vai missä se oli? Tarkistapa asian itse asiassa saman tien. Ei ole kyllä meikäläisen merkintöjen mukaan ollut kolmospaikalla tällä kaudella kertaakaan. Jesper Räisänen. Ahaa. Olisiko ollut tuolla History GT:n puolella sitten tämä suoritus? Ei ole historiikkia tällä GT:ssä päässyt edes pisteille. Ahaa, no mitäs sitten Nipponi? No, sitä en ole seurannut. Okei. Eipä sitä kukaan seuraa. Siellä Kurkela joka tapauksessa pahoissa ongelmissa. Siellä 15. Ja sitten hetkinen kärkikuljettaja Mikko Melkkilä on toiseksi viimeisellä kierroksella tällä hetkellä. Ja tulee kohtapuoliin kierroksella ohitus vastaan Mikko Karvosesta. Ja Päivinen on spinnaillut siellä, mutta taistelee Jesper Räisästä vastaan. Ja no, Jesper Räisänen sai tuota eroa nyt vähän Päiviseen kiinni, kun Päivinen spinnasi taempana. Ja siellä Mäkinen ja Lappalainen. Ja taisi mennä vaan. Olisiko siellä Lappalaisella autorikki? Lappalaisella on kyllä selvästi joku ongelma, niin sieltä lähtee Kurkela helposti ohitse tuossa. Joo, ja todella hitaasti ja kartuvassa mutkassa. Joo. Itse asiassa Kurkelallakin on melkoisia ongelmia. Saman tien lähtee Lappalainen sitten... Lähti saman tien kärkkymään sitä samaa paikkaa, mutta eipä vaan pystynyt. Niin, että siellä nyt 2 rollaattorimiestä sitten taistelee keskenään, vai? Jotain sellaista siellä tapahtui. Nyt lähti joka tapauksessa Mikko Melkkilä sitten viimeiselle kierrokselle kärkipaikalla. Märijärvi, Annala, sieltä 2 ja 3, eli siellä on todella tiivis kamppailu vielä menossa. Saapa nähdä, tuleeko pommi jo tähän ensimmäiseen mutkaan Annalta. Kyllä, vähän siihen suuntaan näyttäisi olevan, mutta Märijärvi pystyy oman linjansa pitämään ja näyttäisi siltä, että Annala ei pysty kyllä tuota eroa kuromaan tässä kierroksen aikana kiinni, mutta kuten on niin monesti nähty, kaikki on mahdollista. Parasta kamppailua nähdään tällä hetkellä siellä 12, 11, 10, Jussi Sempom, Eetu Karjunen ja Tomi Mäkinen. Siellä lähtee Tomi Mäkinen saman tien Karjusesta ohitse. Piste sijat siis heilläkin kaikilla mielessään, ja tällä hetkellä kaikki ovat pisteelle ajamassa. Karjunen itse asiassa ohittaa siinä Sempomin ja spinnaa. Ai, Sempom tönäsee
ikään kuin vahingossa Karjusen ulos ja Karjunen putoaa. Ihan vaan vinkkinä, että Karjunen ei ole edes samalla kierroksella. Ahaa, no sitten tämä oli erittäin hyvä vinkki, mutta siirrytäänpä takaisin tuonne kärkiporukkaan, nimittäin Melkkilä on kohtapuoliin ajanut tämän viimeisen kerran maaliin. Siellä on ratkennut tilanne. Siellä on Annala pudonnut nyt Märijärven kyydistä aika tehokkaasti. Joo. Katsonpa replaystä, mitä on tapahtunut. Jep, kiitoksia. Sieltä tulee Mikko Melkkilä maalilla ylitse voittajana, eli Mikko Melkkilä kauden 6. voitto tässä kilpailussa, ja erittäin varmalla suorituksella Melkkilä nousi muistaakseni 5. paikalta tuonne aivan korkeammalle korokkeelle, sieltä tulee sitten saman tien melkoista pommia tuolla maalin jälkeen, eli Vatanen nousi lopussa siellä 4. Katsotaan, millä tavalla tämä vaikuttaa. Olisiko sitten yhden pisteen ero? Kyllä, eli Mikko Melkkilä tällä hetkellä MPissä 132 ja Vatasella 131. Siellä on kuitenkin kuljettaja tulossa vielä maalinnan ylitse ennen kuin pistettä katsellaan, niin sieltä tulee ainakin hetkinen Hakala ja Kekkonen. Karjunen tulee siellä myöskin maalinnan. Hakala ottaa viimeisen pistesijan tässä kilpailussa Kekkosen nenän edestä. Kova kamppailu oli heilläkin siellä menossa, mutta niin vain Hakala sitten sen viimeisen pistesijan tästä nappaa, ja nyt näyttäisi siltä, että siellä on viimeinenkin kuljettaja tullut maalina nyt, se oli Teemu Lappalainen siellä 17. Eli ennen kuin tuloslistat katoavat, niin luen tästä viralliset lopputulokset, eli voitto on upeasti Mikko Melkkilä, toiseksi J.P. Märijärvi, kolmantena Markku Annala, neljäntenä Marko Vatanen, viidentenä Petteri Koski, kuudentena Sami Angle, seitsemäntenä Teemu Tihekkari, kahdeksantena Jesper Räisänen, kymmenentenä Mikko Kirvesoja, kymmenentenä Jussi Sempom, 11 Juho Kurkela, 12 Tomi Mäkinen, 13 Jari Luomajoki ja viimeisellä pistesijalla, kuten sanoin, Mika Hakala. Maaliin asti ajoi myöskin pisteitä saalistamatta Jukka Kekkonen, Timo Harju, Teemu Lappalainen, ja keskeyttäneiden lista on lyhyt ja ytimekäs. Siellä on Päivinen, Karvonen, Karjunen, Sihvola, Leino, Pakka, Hänninen, Ylimäinen, ja kai me jossain mielessä laskemme myöskin Sami Silven toisen keskeyttäneeksi, kun hän ei kilpailuun edes osallistunut jonkun. Ja todettakoon tähän semmoinen, että itse asiassa Karvonen ja Karjunen ei ole keskeyttänyt, vaan jäänyt vaan kierroksella, että heidän edellään on yksi keskeyttänyt, joka... Aivan totta. Joku pääsi heitä pidemmälle. Kiitoksia tästä korjauksesta. Itse asiassa juu, Päivinen on keskeyttänyt viimeisellä kierroksella. Joo, mutta mun mielestä tää nyt on pakko sanoa, että yksi asia mua ihmetyttää oli se, että Tihekkarin uskomaton vauhti ei realisoitunut millään tapaa tuloksiin. Mikä suuresti ihmetyttää, koska mies on pommittanut koko aikaa alle 1.7, lähestulkoon 1.17 kierrosaikoja, matalia sellaisia. Ja ajoiko tässä kisassa jopa kilpailun nopeamman kierrosajan? No ei ihan, mutta melkein. Ja ei ole realisoitunut tulokseksi. Että edessä on monta paljon hitaampaa kuskia ollut. Kyllä vain. Siellä on sitten tullut lämpiön puolelle, eli haastattelua odottamaan Jesper Niksi Räisänen. Hannu, haluatko haastella Niksin tässä vaiheessa? Synttärisankariin. Voisin vaikka haastella tässä sitten Niksin. Onko Niksi kuulolla? Siis Jesper Räisänen. Onko Jesper kuulolla? No, emme nyt taida saada yhteyttä Räisäseen ollenkaan, niin ota sinä vaikka Karvonen tähän, niin katsotaan, jos saataisiin tuo Niksi sitten myöhemmin haastatteluun. Siellä on Jesper jonkunnäköisiä ääniongelmia. Onko meillä Mikko Amthead, Emptyhead, Mörthead, Mörhead, rakka lapsella monta nimiä, Karvonen, onko hän kuulolla? Selvästi on kuulolla, mutta tänne päin ei kyllä kuulunut Amtheadiltä yhtään mitään. Onko siellä väärä äänilähde käytössä? Ei kuulu vieläkään yhtään mitään. Nyt on vähän paha tilanne. Meillä on kaksi haastateltavaa ja kumpikaan ei puhu mitään. Niin... Tai kovasti yrittävät puhua, mutta ei kuulu tänne asti.
ei kuulu yhtään mitään. Nyt Jesperiltä kuuluu jotain, kun Jesper jo saanut äänilaitteen toimintaa. A, B, C, D, X, kävele. Noniin, hyvä. Eli ole hyvä Hannu ja Jesper. Siitä vaan. Joo, sulla meni kumpikin startti tiettyyn pisteeseen asti erityisen hyvin, mutta sitten tapahtui kummassakin jonkun sortin romahdus, että mitäs siinä ekassa ja tokassa startissa oikein tapahtui niin, että se tulossa on ollut hyvä tulos ja sitten ollutkaan niin hyvä lopputuloksena. No, aloitetaan startissa, että me ei nähnyt lähtövaloja lainkaan ja ruvasin siinä kaivelemaan sitä hoodia, missä näkyy, että milloin alkaa kello lähtemään pyörimään. No, oli vähän myöhässä ja lähtö tapahtui jo ja kaos pohjaa nopeasti ja nousin jo ensimmäisessä mutkassa seitsemänneksi. Pari mutkan jälkeen olin kolmas ja ensimmäisen kerroksen päätteeksi olin jo toinen. No, ei se mennytkään, kun pari mutkaa jo olin jo johdossa, joka ei ollut mikään yllätys. Olihan mulla jo hyvä vauhti. Siitä sitten pari kerrosta eteenpäin ja jostain syystä ratti tipahtaa syliin. Siitä vähän säikähdän kaos pohjaan, en ehdi tajumaan mitä teen ja silmät on ajaa päälle. Häneltä kisa jää kesken, pääsin vielä jatkamaan, mutta pääsin jatkamaan jos joltain yhdeksänältä sieltä ja enkä enää pääsin enää nousemaan kunnolla, koska ratti oli vinossa ja joutui vähän mutkatkin vetelemään vähän niin kuin varman päälle. Niin, että kuten vanha sanonta sanoi, että ratti putosi syliin ja kives halkesi. No, miten tämä toinen startti sitten? Siinä oli hyvin pitkälti samanlainen kaava, että alussa hyvä vauhti ja hyvä nousu ja sitten loppua kohden pienimuotoinen romahdus. Että mitä siinä sitten tapahtui? No, tällä kertaa saan sen kellon näkymään, että meidän tälläkään kertaa... Siitä se kellon mukaan lähdin liikkeelle ja nousi heti pari sijaa, tai yhden sijan siinä nousin lähdössä. Koska kärki veti aika hyvän lähdön tasaisesti ja koitin vähän siinä melkkillä ahdistalla ja sit koitin saada... Ja nyt meiltä taisi katketa yhteys Räisäseen. Onko Räisänen kuulolla? No, joskus siirrytään seuraavaan haastateltavaan. Otapas sinä, Joni, sieltä joku. Minäpä valkkaan tästä ruletinomaisesti Mikko Melkkilän. Onkos meillä Melkkilä äänihuulet jo saanut viriteltyä? Kuuluuko? Kyllä kuuluu. Niin. Sulla oli ensimmäisessä kilpailussa todella kova vauhti päällä. Olit siinä jopa ykköspaikkaa itsellesi ottamassa. Oliko se nyt sitten Märijärven kanssa vai kuka siinä oli tai ykköspaikassa mun kanssa taistelemassa? Siinä nähtiin ihan loppuvaiheessa erittäin, erittäin paha kolari ja jäit siinä odottelemaan. Nyt hypoks perkele. Niin jäit odottelemaan siinä sitten tätä Märijärveä ja menetit siinä saman tien sitten kolme paikkaa. Elikkä mitä siinä oikein tapahtui? No, jarrutuksen tultaessa meni rinnalle ja sitten lähti auto vähän lapasesta ja osui siinä sitten kaverin takakulmaan. Ja no, herrasmiesmäisesti jäin sitten odottelemaan siinä, että kaveri pääsee taas mukaan ja sitten siitä perään. Joo. Ettei tule mitään ylimääräisiä rangaistuksia. Aivan, ajoit loppujen lopuksi maaliin vitos paikalla ja lähit sitten kakkoslähtöön samasta ruudusta. Siinä olikin sitten taistelu Annalan kanssa ja pääsit Annalasta ohitse ja veit kilpailun loppujen lopuksi melko selvällä erolla, jos näin voi sanoa. No, ei se kovin suuri ero ollut, mutta loppujen lopuksi kuitenkin voitit sen kakkoslähdön, niin tämä samalla myöskin nosti teikäläisen takas tonne kuljettajien pistetilannosta ykköspaikalle yhden pisteen erolla Vataseen. Minkälaisia fiiliksiä? Ja kerropa tuossa kakkoslähdöstä kanssa jotain. No joo, ton ovaalin jälkeen jäi kyllä niin huono maku taas vaihteeksi, mutta kakkoslähdössä niin pääsin siinä heti kahdesta kaverista lähdössä ohi. Ja sitten, no, ensiksi siinä spinnasi, en nyt muista kaverin nimeä, mutta spinnasi siitä, otin kakkospaikan ja sitten lähdin Annolan perään ja
Ja Annalla sitten Finnas kanssa. Ja... Se olikin sitten loppu, oli historiaa. Aivan. Joo. No, mites toi tota noin kärkipaikka vaihtinen ja oma kiinnitys siihen, mitä se vaikuttaa loppua kohden? No, vielä on kisoja jäljellä, että tota, vähän vaikea tietysti sanoa, mutta kyllä ainakin kaverit on saanut lisää vauhtia ihan selvästi, että nyt joutuu oikeasti ajaa jo kisaa tossa, että jos Annalla ei olisi tehnyt virhettä, niin olisi ollut kyllä todella kova taistelu voitosta. Kyllä vain, siellä on seuraavaksi sitten palataan Saksan maalle Nürburgringin tuo stadion versio ja muistaakseni siitä sprintti layoutilla. Mitäs sä näet sen, onko tää nyt sitten parempi tapa ajaa kuin tuolla Nordschleifen puolella? No, kyllä itse asiassa Nordschleifestakin pidin, mutta kyllä ehkä tää stadion versio kuitenkin vetää pitemmän korre, että sitä on tullut testattua aika paljon, että siellä pitäisi olla ihan hyvä vauhti. Joo, siinäpä taisi olla meikäläisen kysymyksiä. Sitten voit vielä lähettää vannoutuneille faneille ja vaikka muillekin henkilöille terveisiä ja mitä ikinä jäi kysymättä, niin siihen vastaus ja muuta kivaa, olepa hyvä. Samis voisi jättää muutama oluen ottamatta, näytti tuo ajo sen verran holtittomalta, että ehkä ensi kerralla sitten. Saisinko heittää kommentin tähän väliin? Tosiaan, saat heittää. Että taisi olla Melkikselläkin pari olutta alla. Siitä tökkimisen määrästä päätellen. Sieltä tulee kuittailua suuntaan jos toiseen. Onko siellä meillä linjoilla joku saanut äänensä avattua? Esimerkiksi Mikko Karvonen. Ei me kyllä vieläkään kuulla Mikko Karvoselta yhtään mitään. Mites Eetu Karjunen? Täällä ollaan. All right. Annetaanko selostusvuoro takaisin haastatteluvuoro takaisin Hannulle ja sieltä vaikka sitten tämä Eetu. Joo. No, mites sä ajoit kummassakin kisassa vissiin pisteelle? Pisteelle lienee sulle ihan ok tulos. Mitenkä? Kerropa, miten omat kisat meni? No siinä oli alussa semmoista siinä ekassa, että nousin 11 paikalta niin tota kuudenneksi ja sitten siinä Samis taisi osua niin ensimmäisen kierroksen loppuvaiheella ja sitten jäin sinne muttaan kiinni ja meni siinä joku parikymmentä sekuntia ja sitten kova nousu ja sijoitus taisi olla joku 11 siinä lopussa ehkä. Ja sitten vielä toisesta sen verran, että sehän meni pieleen heti alussa, että nousin 7.11 ruuvusta, mutta sitten niin sieltä tuli taas joku perään ja sitten niin lähdin kiertämään, niin ilmeisesti menin yhden kierroksen kokonaan siinä, että tota, oli niin kuin ilmeisesti kierroksen jäljessä kaikkia muita. Aivan niin, joo, unohdin tämän tapauksen. Se olikin siinä yhdessä rytäkässä, kun Hakkarainen luuli, että olit samalla kierroksella, mutta sitten ihmeteltiinkin, että olitkin yhtäkkiä kierroksen jäljessä. Eli siis olisit sijoittunut pisteille toisessa startissa, jos näin ei olisi käynyt, vai? No minä kyllä olin siinäkin, että niinku, tavallaan olisi ollut 11 paikalla, mutta sitten tuli pieni osuma ja taisin tippua just niinku 15 silleen, että en olisi ilmeisesti päässyt pisteille kyllä muutenkaan. Joo, no millä mielellä sitten seuraavaa kisaa mukaan? Sehän on tuo Nordschleife, vaan Nürburgringin stadion versio sprintti, josta Hakkarainen jo tuossa puhuikin. Niin millä mielellä sinne? No ihan mukava ratahan se on, että saa nyt nähdä mitä tapahtuu, mutta luulisi, että sielläkin varmaan ihan pistesijoista pystyisi taistelemaan. Jees. Onko se vapaa-sanan osio, että onko mitään sanottavaa yleisölle tai kanssakilpailijoille tai katsojille? No Timo Harjulle sen verran, että olen pahoillani siitä kolarista, mikä aiheutui tässä kymppikierroksella toisessa kisassa. Että en ollut edes samalla kierroksella, mutta siitä sitten osui.
sen verran olisin sitten tietysti, että olisin tietysti tuomaristolta vaatinut yhtä lisää kierrosta, jos olisin ollut pisteellä, mutta nyt kuitenkin tipuin sieltä muutenkin. Joo, no onnea jatkossa ja Hakkarainen voisi katsoa, että onko vielä lisää haasteltavia ja olisiko Karvonen saanut laitteistonsa kuntoon. Vielä kerran maa kutsuu Mikko Karvosta, onko äänilaitet pelikunnossa vai siirretäänkö eteenpäin? Ai niin, meillähän on Jesperikin vielä linjoilla. Oliko se niin, että Hannulla ja Jesperin haastattelu kesken? Karvosta siis ei vieläkään kuulla. Valitettavasti joudumme nyt Karvosen haastattelun siirtämään seuraavaan lähetykseen. Joo, Jesper taisi pudota linjoilta siinä kesken haastattelun. En edes muista, että mihin kohtaan jäätiin, mutta taisi taidettiinpa jäädä siihen, että millä mielin seuraavaan kisaan. No jos puhutaan vielä kuitenkin toisessa kisasta, tai vielä ensimmäisessä kisassa, että siinä tosiaankin tipui sinne no ainakin kauas sinne, kauas, hyvin kauas kärjestä, niin, ja siinä oli ohjaus vähän vinossa, ja en pystynyt oikein nousemaan. Mutta lopussa sitten, kun muut kolaroivat, niin nousin seitsemänneksi, ja vaikka en nyt voittanutkaan, niin ei se nyt ollutkaan kovin realistinen tällä kertaa, koska kärki veti todella kovaa, ja semmoinen realisijoitus, jossa taas pinniä ei lasketa, niin olisi ollut joku 6 tai 7, eli loppujen lopuksi en paljon menettänytkään. Toisessa kisassa ihan ok lähtö, nousin 1 sijaan, 2 sijaa, ja sitten oli kovaa kamppailua 8 kierroksella jonkun kanssa, jarrutus pitkäksi ja spinni, ja loppujen lopuksi olin 9. maalissa. Joo, se ensimmäinen, tai se toinen startti näytti menevän aika hyvin tosiaan siihen asti, kun meinaa hikka tulla. Siis se toinen starttihan meni varsin hyvin siihen asti kunnes tosiaan, oliko se Märijärvi vai kenen kanssa sinä taistelit? Ja ohitustilanteessa sitten puolustit asemaas. Ja se johti sitten siihen, että jarrutit pitkäksi toiseksi viimeisessä mutkassa. Aivan siis joo, se oli Vatanen, ei Märijärvi, korjaan nyt sitten vielä. Että mikä oli siinä, ajattelitko, että nyt kaikki tai ei mitään peliin, vaiko mikä siinä oli takana siinä hommassa? No, ehkä vähän oli semmoinen all-in meini, mutta huomasin, oli tarkoitus jäädä siinä rinnalle tultaessa mutkaan, mutta huomasinkin, että nyt meni jarrutus pitkäksi ja koitin tulla vähän hädissä sieltä nurmikon puolelta, tämä taas olisi. Ja halojaa, katkesko meiltä taas kerran yhteys? Yhteys haastateltavaan. Joku bufferi siellä tulee selvästikin täyteen Nixin puolelle. Eiköhän me jätetä haastattelu tällä kertaa kesken ja jatketaan raportointia sitten vaikka Boardin puolella. Tässä kohtaa on hyvä taas mainita tuo huomisen suora lähetys ruutulippu.netin V8 superautojen ensimmäisestä osakilpailusta Interlagosin radalta. Siellähän on tuossa kuljettaja lineupissa mukana sellaisia tuttuja nimiä Trelle-kisojen puolelta kuin Eetu Karjunen, Mikko Melkkilä, Sami Silventoinen, Aleksi Elomaa, Toni Talvitie, hetkinen, ja Ilkka Kotisalo. Onko sulla, Hannu, tää kuskilista auki? Mitä sä luulet, kuka tuolla pystyy, tekemään mestaruuden tuolla vai mikä siellä on? No, tuossa kun katsoo, niin katsoo tuota listaa, on siellä tuttuja nimiä aika paljon ja on tuota ruutulipun sarjoja tullut sen verta sivusta seurattua ja joskus käyty itsekin ajamassa, että kyllä mä lähtisin veikkaamaan, että Melkkilä on tuollakin kova sana ja Silventoinen on omien sanojensa mukaan treenannut erityisen paljon ja sitten on tietty takalat, niitä ei sovi koskaan laskea pois pelistä. Joo, siinäpä oli tämän lähetyksen aiheet. Jesper siellä vähän kyhi vielä, mutta etetään Jesper nyt oman onnensa nojaan tässä kohtaa. Eli 2 viikon kuluttua seuraava Legends-striimi, se tulee tuolta
Nürburgringin stadion radalta. Ja sitten huomenna seuraava striimi tuolta Ruutulipun puolelta, ja sieltä saattaa tulla heidän seuraava kilpailu jo ennen tuota Legendsia viikon kuluttua, jos oikein muistan, saatan muistaa väärin, mutta tässä kohtaa minä kiitän kaikkia osallistujia, striimikoneistoa, Hanno Etupalttaa, haasteltavia, Antti Levoskaa, meidän kovakuntoista ohjaajamme, ja tietysti koko Trelletnet-yhteisöä sekä myöskin kaikkia maailman ihmisiä pois lukien saksalaista. Hyvää yötä mun puolesta. Juu, hyvää yötä munkin puolesta.